Maaleja Inter. Kosta oli mielenkiintoinen ottelu, oli Ilvestä vastaan. Kumpi oli tärkeämpi, se että puolustus piti nollaan, kun tehtiin 2 maalia? Mun mielestä molemmat oli tärkeitä, että niin kuin me ollaan aika pitkä nyt haettu se nolla niin kuin puhtaan, että me ei päästä yhtään maaleja, ja sitten totta kai vierassa 2-0 voitto on aika hyvä, ja sitten Ilves ei ole mitään niin kuin huono vastustaja kuitenkin. Niin sulla ja Alanin yhteistyö alkaa nyt toimia, millä te kommunikoitte, millä kielellä? Kyllä Alan nyt on alkanut oppia vähän englanti enemmän ja enemmän, niin kyllä se osaa niin kuin nämä perusjutut nyt, niin totta kai sitten niin kuin miten pelataan yössä, niin sitä enemmän me ymmärtää toisiamme, niin ettei ei sit niin kuin hirveästi, miten pidempään menee, niin ei hirveästi tarvi edes kommunikoida. No, vaikka sulla oli vakuuttava peli oli Tampereella, niin kuitenkin te pääsitte aika helpolla, koska Ilves ei päässyt teidän boksiin oikeastaan ollenkaan. Niin koko joukko alkaen hyökkäyksestä, niin kaikki teki työnsä hyvin, niin sitten niin loppujen lopuksi, kun koko joukko tekee, kaikki pelaajat tekee niin hyvin töitä, niin on paljon helpompi puolustaa, ja vastustajalle on paljon vaikeampi niin saada maalipaikoja. No, seuraava ottelu on jo tiistaina, ja tämä on ihan hirveä rumpaviikko. Ei varmaan pysty keskittymään yhtään kuin yhteen pelin kerralla. Vastassa on Kemi. Kemistä varmaan ette tunne kovin paljon, joukkoja paljon muuttunut, mutta siellä on tuttu maalivahti ainakin. Sä ainakin tunnet hyvin sen maalivahti. Joo, tuttu maalivahti. Mutta niillä on varmaan tullut uusia pelaajia. Niillä on aika tommonen fyysinen joukkue. Niin viime vuonna, mitä me pelattiin, ne vetäytti vähän, niin kun ne puolusti syvää ja sitten ne haki se vastahyökkäykset. Niin sä näytä nyt, miten ne tällä kaudella. Kyllä mä varmaan käyn niin kun pari peli läpi nyt ennen niiden peliä, että mä näen, miten ne pelaa ja mihin ne niin kun yrittää hyökätä ja kaikki. No käykö sä puskemassa Forsmanin selän taakse yhden maali sitten vai? No, yritetään. Ei mitään muuta, hei, tiistaisin Semiä vaan sitten. Jes, kiitos. Maaleja